kom. Var spiken? Tyge? Ja, där finns en... Pineapple. Real nice. Half my terrified. The beautiful nature in Finland. Beautiful mountain of Finland. Beautiful mountain. There live many animals. Many animals live there. Hello mama! Hello mommy. Oletko käynyt ennen Sveaborissa? En ole elässäni käynyt. Olen kaukana kotoa. Mitä tiedät Sveaborista näin turistina? Näin turistina olen kuullut, että siellä on paljon hillereitä muurien välissä. Siinä tämä kaupunkihan on vanha linnoitus. Noin 10 000 ihmisen linnoitus oli silloin muinoin, mutta nykyään tämä on sitten laajentunut. Onko siellä edes kauppaa? Kyllä siellä on kivaa. Onko siellä baaria? On baari. Onko siellä... Game baari. Game-baari. Pistätkö kaverina vähän meille Pasilaan biisi? Pasilla on. Pasilla on. Pasilla on. Kengät isonneet. Pian olemme rantautuneet seuraavaan keikkakohteeseemme. Hotellimme näkyy jo tuossa. Tuo keltainen rakennus on hotellimme. Niin, tämä on siis Alisan siivi. Tai Lolisan siivi. Vähän pysyt paremmaksi. Mutta se on... Tissit on naisen kukka. Mutta toisenaan se käy. Ihan ollaan kavereita jo. Ja kuulta kerää, mutta en haluttu näkyä putia. Nyt se flippaa. Älä kiusaa. Esitystämme varten ostamme. Minä tarvitsen uudet McKinseyt, ainakin 3, sillä meillä on vähintään 3 asuntoa. Niitä kuluu paljon yhdessä showssa. Ja kun vielä meidän tanssiliiket ovat niin villejä, että... Seksuaalisia suorastaan. Että kun hinkkaan tällä tavalla keppiin, niin sitten ne kuluu täältä puhki, tiedätkö? Sitten tulee reikiä ja minä en kuitenkaan halua näyttää sukukalleuksia. Olen nähnyt sen useasti. Kyllä, olet, niin on yleisöksi. Menee vähän vilahtaa. Nytkin vilkkuu vähän sieltä. Kyllä, vilahtaa vähän nytkin. Kuinka? Moi. Moi. No älä mua kentyisesti eläin. Moi. Onko sillä kotia täällä? On. Vilkuta sille. Tässä on paikallinen postilioni. Heidät tunnistaa keltaisesta takista. Juuri niin. Se on heidän kansallisasu myöskin. Sillä alun perin tämä Sveabori oli Ruotsin ja Islannin välinen saari, jossa kulki postit meidän välillä. Kusti polkee. Ja sitten se oli siis, toisin sanoen voidaan sanoa, että se oli siis Posteljoonisaari. Niin. Ja täällä posteljoonit pysähtyivät aina, niin. Koska matka oli niin pitkä, heidän täytyy yöpyä täällä. Niin, ja siksi suurin osa saaren asukkaista ovat posteljoonien jälkeläisiä. Juuri niin, ja siksi kansallisasu on myös postiljoonina. Tupakkaa, joo. Tää on mainetta. Jakakaa sit tää yks, kun mulla ei oo paljon. Saanko ostaa? Jakakaa yks. Te saatte keskustasta lisää. Sori, kun mulla on ihan sika vähän. Hei, ei oteta lapsilta. Otetaan lapsilta. Ottakaa vaan, saatte sillä ehdolla, että kerrotte meille jotain posteljooneista.
Minä olen pikkupoika postilla, mutta en mä tiedä. Postilla... on tämä. Mä oon viulunsa, että mä vien sitä viulunpostia. Viulunpostia eteen. Onks täällä tuossa auki joku semmonen niinku Ei. rammas? Mut siis ihan keskustassa on ainakin Piccadilly, se on siinä ihan Stacyn vieressä, se on auki 24/7. Et kyllä saatte tupakkaa. Hän tietää. Kello on nyt. Kello on... Ihana kaulakello sulla. Kiitos. Kello on väärä. Se on kyllä väärä. Se on ihan päin seiniä, se on 1800-luvun ajassa vielä. Tervetuloa jälleen tänne Kuunesin historiakerhoon. Nyt tässä ohessa näemme erittäin tärkeän historiallisen nähtävyyden. Nämä ovat siis alkuperäiset postiluukut vuodesta 1789. Silloin kun tämä rakennettiin tämä linnoitus, nämä postiluukut pystytettiin tänne myöskin. Tässä oli Ruotsin kuninkaan Wilhelmin postiluukku. Tässä oli Tanskan prinssin postiluukku. Hamlet siis. Tiedätte varmaan Tanskan prinssi Hamletin. Ja tässä oli Victoria ensimmäisen kunnianosoitus... kunnianosoitus hänelle, joka meni naimisiin toissa päivänä. täällä siis eilen, olisitte nähneet